Hyvää YK-päivää ja tervetuloa Geotrin webinaariin. Meillä on tässä ollut jonkinlainen tauko tässä webinaarituotannossa, mutta tässä on kyllä tarkoitus aktivoitua tältä osin, eli webinaareja on luvassa tässä talven aikana ja ensi vuoden puolella sitten runsain mitoin. Onko sulla kamera päällä? No niin, pistetään kamera päälle, niin nähdään ketä täällä on paikalla. Ja kameran kautta näette myös vähän mitä me laitetta tuossa pikkusen esitellään ihan livenä, niin näette siitä tärkeimmät huippukohdat. Eli mun nimi on Sakari Mäenpää ja toimin Geotrin, missä meidän tietomallinnustiimin vetäjänä. Eli tietomallinnustiimiin kuuluu erilaiset tekniikat, joilla tuotetaan pistepilveä. Ja tietysti nämä staattiset laserkeilaimet on yksi osa näistä. Saan korviini tiedon, että ääni ei kuuluisi, mutta voiko joku sen vahvistaa? Sieltä tuli vahvistus, kuuluu. Hyvä. Eli vieressä istuu Tuomas Anttila ja alla lukee Building Point Finland. Tuomas, mistä on kysymys? Kerrotko vähän lisää? Joo, hei vaan minunkin puolesta. Ja Building Point Finland on osa Geotrimia ja me edustetaan niin kuin täällä Building Pointin puolella tätä Trimplen rakentamisen divisioonaa, kun Geotrim edustaa tätä geospatiaalia eli maanmittausdivisioonaa. Niin meillä on tässä vähän eri tuotelinjoja puolta ja tässä webinaarissa on tämä yhdistävä tekijä on tämä laserkeilain X9, mikä on niin kuin yhteinen tuote sitten molemmilla Trimplen linjoilla. Siksi istumme tässä molemmat. Kyllä, ihan sulassa sovussa. Tässä ollaan vielä toistaiseksi. Joo. Katsotaan, miten homma tässä jatkuu. Eli tosiaan niin, tämä on ensimmäinen osa 3-osasta webinaarisarjaa ja tässä keskitytään tähän X9 laserkeilaimeen, joka on uusin tuote tässä Trimplen laserkeilausportfoliossa. Ja 2 seuraavaa webinaaria, jotka tulee reilun viikon välein, niin siinä keskitytään sovelluksiin ja ohjelmistoihin, jolla tätä pistepilvidataa jälkikäsitellään. Sen verran voisi tässä vaiheessa sanoa noista webinaareista ja niistä tuotteista, mitä niissä käsitellään. Eli RealWorks on tuossa ensi viikon torstaina esittelyssä ja sehän keskittyy ehkä tuonne enemmän rakentamisen maailmaan, teollisuusympäristöön. Eli noin ehkä yhtenä kriteerinä voisi olla, että silloin kun toimitaan sisätiloissa rakennusten kanssa, niin silloin jatkokäsittelyyn aika usein käytetään Trimble RealWorks-ohjelmistoa. Sitten kun mennään ulos maastoon, toimitaan normaali maasto-olosuhteissa ja halutaan tuottaa siis maastomallia tai reunakiviä vektoroida, niin nämä toiminnot löytyy TBC-ohjelmistosta. TBChän on varmasti monille tuttu ohjelmisto, eli siellähän käsitellään kaikkien Trimplen maastomittauslaitteiden tietoja verkkotasoituksesta, RONE-aineistojen prosessointiin ja pistepilvet tietysti mukana siellä. X9 on tänään keskiössä. Trimplen tuoteportfoliosta sen verran voisi sanoa, että X12 on ehkä ensisijaisesti erittäin laadukas robottikeilain, sekuntitason koje, jolla voi myös keilata. Se ei ehkä ominaisuuksiltaan ole verrattavissa tämmöisiin aitoihin laserkeilaimiin, mutta soveltuu semmoisiin, sanotaanko pienimuotoisiin ja pienien yksityiskohtien keilaamiseen äärimmäisen hyvin. X12 puolestaan sitten edustaa sitä malliston
huippupäätä, eli se on ehkä enemmän tuommoiseen olosuhteisiin, missä vaaditaan sitä kaikkein parasta laatua, pistepilven tiheyttä, tarkkuutta, kuvien laatua, että tuommoiseen teollisuusympäristöön myös hinnallisesti on siellä toisessa päässä. Ja tänään me puhutaan ensisijaisesti X9, mutta X7 on myös tietyllä tavalla mukana, koska X9 pohjautuu hyvin moneen X7 esiteltyyn perusratkaisuun. Tuossa onko varmasti muitakin eroja, löytyy kuin väri noista kojeista vai mitä, Tuomas? Joo, siinä useampi vuosi kun tuo X7 tuli markkinoille ja X9 myötä on nyt aika paljon tullut parannuksia, muutakin kuin väri, kuten sanot, mutta mennään niihin tarkemmin tässä esityksessä sitten. Joo, mutta oikeastaan tässä vaiheessa, ennen kuin mennään itse asiaan, niin tehdään pieni kysely. Tässä on varauduttu parilla tuommoisella pollilla, eli otetaan täältä ensimmäinen kysymys, joka kuuluu, että miten tuttua laserkeilaus on. Eli siellä on 4 vaihtoehtoa. Käytän laserkeilainta työssäni. Organisaatiollani on laserkeilain, mutta en välttämättä siis itse sitä käytä. Menetelmä on tuttu, mutta laserkeilain ei kuulu meidän työkalupakkiin organisaatiossa. Ja sitten 4. vaihtoehtona, että laserkeilaus on uusi juttu. Ja otetaan hetken aikaa. Siellä on jo hyvä joukko äänestänyt. Otetaan muutama sekunti vielä. Ja nyt suljetaan ja katsotaan tuloksia. Tuomas, sähän voit, sulla on paremmat silmät, niin sä voit sieltä lukea vähän vastauksia. Joo, aika lailla suosituin vastaus on, että menetelmä on tuttu, mutta organisaatio ei käytä sitä. Eli sittenhän te olette oikeassa paikassa, kun te olette kuuntelemassa tätä webinaaria. Ja on muutamalle tämä on kokonaan uusi juttu minulle. Kyllä. Sen verran ehkä näistä 3 webinaarista, niin nämä on aika pintapuolinen raapaisu tähän aiheeseen. Erityisesti noiden ohjelmistojen osalta niin tunnissa tai vajaassa tunnissa ei tietysti kovin paljon asioita käsitellä, mutta meillä on tarkoitus ensi vuoden ja talven aikana niin jatkaa näitä. Mitä on luvassa, Tuomas? Joo, mennään vähän syvällisemmin sitten aiheisiin ja enemmän sinne ohjelmistopuolelle ja vähän sitten niin kuin asiakaskohtaisesti, tyyppisesti vähän, että mitä erityyppiset asiakkaat pystyy niin kuin käytännössä tekemään sitten pistepilvillä eli sillä lopputuotteella. Mutta niistä sitten myöhemmin lisää. Kyllä. Mennään eteenpäin. Eli varsinaiseen aiheeseen, eli Trimble X9 laserkeilaimeen. Mikä tämän oikeastaan, jos 3 adjektiiviin tämän X9 voisi tiivistää, mikä tämä sanoma tässä on, niin ne on koeteltu, monipuolinen ja luotettava. Tämmöistä tietysti ehkä markkinointijargonia, mutta kyllä näiden taustalla on ihan teknisiä ratkaisuja ja ominaisuuksia, mitkä kyllä puoltaa näitä mainosadjektiiveja. Ja katsotaan näitä vähän lähemmin. Ja otetaan ensin toi koeteltu, eli mitä sillä nyt tietysti halutaan sanoa on se, että tämä tekniikka ei ole täysin uutta, eli tämä on jo tuossa X7 yhteydessä näitä monia tekniikoita tuotu markkinoille ja ne on tässä muutaman vuoden aikana hyviksi havaittuja menetelmiä. Mitä sä haluaisit poimia noista esiin erityisesti nostaa? Kyllä mä varmaan korostaisin tuota yksinkertaista ja tehokasta työnkulkua. Että niin kuin tarkoitus on ollut tässä laitteella, että tätä pystyisi kaikki käyttämään. Että ei vaadita
maanmittaustason koulutusta, että pystyisi keilaamaan. Että kyllä se on tehty aika helppokäyttöiseksi ohjelmisto- ja laitteen käyttö. Se on se, mitä mä korostan tässä Trimble-laitteessa. Se on totta. Tuohon laserkeilaukseenhan on liitetty tämmöistä, voisiko sanoa, mystiikkaa tuossa takavuosina, että sinne on työmaalle tullut kavereita ja lätkinyt sinne tähyksiä seiniin ja erilaisiin pintoihin ja pystyttänyt kojeen, siirtänyt sitä aina välillä paikassa toiseen. Sitten kun on homma valmis, on pistetty kamat kasaan ja lähdetty toimistolle ja tehty sitten aika iso homma siellä toimistolla. Tässä on tosiaan tässä Trimblen, sanotaanko tulokulmasta tähän asiaan on lähdetty siitä, että se lopputuote, joka usein on pistepilvi, saadaan periaatteessa valmiiksi jo siellä paikan päällä mittauskohteessa. Ja siinä on näitä tiettyjä uusia ratkaisuja, jotka tuotiin oikeastaan X7 yhteydessä markkinoille, niin niitä on tässä X9 kohdalla viety entisestäänkin pidemmälle. Palataan näihin asioihin vielä tuossa hetken päästä. Mutta sitten oli meillä tämä monipuolisuus toisena adjektiivina listattuna, niin mitäs monipuolisesta laitteesta haluaisit nostaa esiin? No joo, nyt kun on parannettu sitä kantamaa, eli saadaan pidemmältä keilattua mitä X7 huomattavasti pidemmälle ja saadaan enemmän pisteitä ja nopeammin, niin saadaan paljon enemmän niitä käyttökohteita ja tapoja myös. Tuossa tuo keilaustaajuus on aina niin kuin 1 000 000 pistettä sekuntia asti, mihin päästään. Ja kantama on 150 metriä, niin se mahdollistaa jo aika paljon. Ja sitten toinen on tuossa tuo joustava käyttö. Meillä on oma Trimble-tabletti, mikä kestää niin kuin myös työmaa-olosuhteita. Kestää kunnolla pölyä ja roisketta ja sitten puhelimella pystytään myös tarvittaessa ohjaamaan ja myös laitteilla. Meillä on laitteessa yksi nappi, millä me saadaan keilaus käyntiin, eli me ei tarvita edes tablettia työmaalla, jos sattuu, niin se on jäänyt toimistolle. Ja monipuolisuus on myös se, että meillä on sitten, kun meillä on täällä muistikorttipaikka, niin meillä on se keilausdata 2 paikkaa tallessa, kun se tallentuu tabletille ja sitten tänne muistikortille. Niin se turvaa myös sitä työtä. Kyllä. Tuosta ehkä mä voisin mainita vielä ton, ja näytetään siitä myöhemmin esimerkkejä noista tummista ja heijastavista pinnoista, jotka on perinteisesti niitä hankalia kohteita laserkeilaukselle, niin suorituskyky ja ominaisuudet on siltä osin kyllä tullut taas uudelle tasolle. Eli näistä hankalista pinnoista saadaan kyllä luotettavaa pistepilvidataa X9 avulla. Sitten oli kolmantena asiana meillä oli tämä luotettavuus ja tietenkin se tarkoittaa osaltaan niin kuin datan luotettavuutta, mutta myös sitä, että minkälaisissa olosuhteissa sitä laitetta voidaan käyttää. Ja mitäs näistä haluaisit mainita? Tästä me voitaisiin poimia tämä 2 vuoden takuu, mikä on hyvä laserkeilaimelle. Ja sitten tämä automaattinen kalibrointi tarkoittaa myös sen, että me voidaan luottaa siihen laitteeseen. Ei tarvitse sitä käyttää huollossa tai erillisissä kalibroinnissa, vaan me voidaan luottaa siihen, että se on aina sitä, mitä laitteen speksit lupaa. Kyllä. Palataan tuohon kalibrointiin myöhemmin, mutta voi olla yllättävänkin iso kustannuserä sen laitteen elinkaaren aikana, mitä vuosittaisiin kalibrointeihin on varattavaa. Toi on niin kuin huomattava kustannussäästö, eli laitteen elinkaarikustannukset ei muodostu ainoastaan siitä hankintahinnasta, vaan siitä, että mitä sille pitää tehdä sen monen vuoden elinkaaren aikana, mikä laite on käytössä. Mä voisin ehkä sen verran nostaa esille tämän laitteen suojaustason, eli IP55
sateellahan nyt ei perinteisesti keilata, mutta kyllä se vaikeisiin olosuhteisiin joutuu silloin, kun laitetta monipuolisesti käytetään erilaisissa ympäristöissä. Ja tähän laitteeseen yksi asia, mikä kiinnittää huomiota, on se, että tyypillisesti laserkeilaamissa on semmoinen pyörivä peili, joka lähtee kovaa vauhtia pyörimään silloin, kun keilaus aloitetaan. Tässähän se koko tekniikka on tuolla tämmöisen suojavisiirin takana. Eli tässä ei ole mitään kovaa vauhtia pyörivää peiliä niin kuin tyypillisesti. Ne on tuolla suojassa. Ja samaten toi kameratekniikka on tuolla keskisesti saman akselin ympärillä kuin tuo itse laserkeilain. Se antaa myös luotettavuutta sille kuva-aineistolle, mitä tuolla laitteella kerätään. Ihan semmoinen pieni yksityiskohta, mutta mainitsen tässä yhteydessä senkin, että laitteessa on kahva. Tuntuu niin kuin aika triviaalilta asialta, mutta se ei ole laserkeilaimissa niin kuin mikään itsestäänselvyys. Eli silloin kun laitetta käsitellään, sä saat yhdellä kädellä siitä tiukan otteen, se ei varmasti putoa siitä. Nimittäin silloin, jos laitteessa ei ole kahvaa, niin se joudut kahdella kädellä pitämään siitä kiinni. Ja sen asettaminen jalustalle ei ole välttämättä aina niin helppoa silloin, kun sä joudut sitä jalustaakin operoimaan ja kohdistamaan sen oikeaan kohtaan sen jalustassa kohdistustappiin. Niin ihan pieni yksityiskohta, mutta vaikuttaa itse asiassa laitteen käytettävyyteen ja ei pääse putoamaan käsistä silloin, kun sä otat kahvasta kiinni. Mennäänkö sitten vähän ominaisuuksiin? Mennään ja kyllä avataan näitä joitakin yksityiskohtia ominaisuuksien osalta vähän tarkemmin. Ja ensimmäisenä on tämä tasausjärjestelmä. Joo, eli itse tasaus, mikä nyt yksinkertaistettuna tarkoittaa, että laitetta ei tarvitse ihan luotisuoraan laittaa, vaan se riittää, se on plus miinus 10 asteen niin kuin sisällä, niin se laite tasaa itsensä sitten automaattisesti. Eli se nopeuttaa meidän keilausta aika paljon, kun me vaan viedään se paikasta toiseen ja katsotaan, että se on suunnilleen suorassa. Ja sitten laite hoitaa automaattisesti loput. Niin se on aika ajansäästö aika suuri, jos me keilataan koko päivä. Meillä säästyy aika paljon niin kuin joka keilausasemalla sitä aikaa. Kyllä, ja tuo 10 astetta se on itse asiassa yllättävän suuri kallistus. Sitä ei ehkä tässä nyt pystytä ihan demonstroimaan sitä kallistusta, kun meillä on jalustalla ja me ei käsivarrasti pystytä pitämään sitä riittävän vakaana. Mutta laite voi olla tosiaan yllättävän paljon kallellaan. Eli mitään tasainta, rasiatasainta tai vastaavaa ei tarvita siihen tasaukseen, vaan riittää, että se on silmämääräisesti kohdallaan. Ja usein riittää se, että se koetta siirrettäessä vaan jalusta asetetaan maahan tai lattialle tai missä nyt ikinä ollaankin. Mitään sen kummempaa toimenpidettä ei tarvita. Että se on tosiaan huomattava nopeussäästö tai aikasäästö siinä keilauksen yhteydessä, kun sitä ei tarvitse erikseen tasata. Ja tietysti yksi tärkeä ominaisuus on se, että niin kuin tuossa oikeinpuolimaisessa kuvassakin näkyy, niin se toimii myös ylösalaisin. Eli tämmöisen erikoisjalustan avulla se voidaan laskea tuommoiseen kaivoon tai vastaavaan kaivantoon, onkaloon ja pystytään keilaamaan se tilan tai sen kaivon sisätilat tuon tyylisesti. Ja laitteessahan on ledit, jotka kertoo sen, että se on siinä kompensaattorin toiminta-alueella. Eli nyt ne on vihreinä, jos se nyt taitaa näkyä siihen videokuvaan, niin silloin se kompensaattori on toiminnassa. Mitä toi käytännössä tarkoittaa, toi 3 kaarisekuntia, jos sitä jollakin tavalla haluaisi havainnollistaa, niin tuossa on 2 esimerkkiä, rakennuksen julkisivu, ja silloin jos me ollaan 10 metriä korkean rakennuksen julkisivua keilaamassa, niin sen tasauksen virheen vaikutus siihen pystysuoruuteen on maksimissaan 0,14 milliä.
Ja vastaavasti rakennuksen lattian vaakasuoruuteen 20 metrin matkalla se vaikuttaa 0,3 milliä. Eli se on se tasauksen maksimivirhe, mitä koe tuottaa. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että mitään ulkoista kontrollia ei tarvita silloin, kun me halutaan jonkun rakenteen pystysuoruus tai vaakasuoruus määrittää, vaan koe tavallaan hoitaa meidän puolestamme sen kontrollin. Taas yksi tämmöinen tuottavuutta ja luotettavuutta lisäävä tekijä. Seuraava, mitä halutaan vähän tarkemmin vielä ottaa esille, tästä jo mainittiin, mutta automaattinen kalibrointi. Joo, mitä se nyt tarkoittaa sitten käytännössä? Se tarkoittaa sitä, että kun koe pystytetään kohteessa ja aletaan keilaus, niin jokaista keilausta edeltää kalibrointi. Tämä ei vaadi mitään käyttäjän erityisiä toimenpiteitä, ei tarvita tähyksiä tai mitään tavallaan napin painalluksia. Se, että se tekee kalibroinnin, sitä ei saa pois päältä, se tekee sen automaattisesti. Eli laite tarkkailee ympäristöä ja siinä tapahtuvia muutoksia ja optimoi tätä prosessia tämän keilausprojektin aikana. Eli se nopeutuu siitä alkuvaiheesta silloin, kun keilaus etenee. Ja tästä jo mainittiin aikaisemmin, että tämä vuotuinen kalibrointipalvelu, tavallaan sitä ei tarvita, koska laitteesta pystyy tuottamaan käyttäjä itse kalibrointiraportin. Ja niin kuin sanoittiin jo aikaisemmin, niin tämmöinen kalibroinnin aiheuttama kustannus voi olla tuhansia euroja per kalibrointikerta. Ja jos se pitää kerran vuodessa kalibroida, niin siitä voi jokainen laskea, että minkälaisista summista puhutaan, jos laitteen elinkaari on vaikka 10 tai 15 vuotta. Eli tämä on äärimmäisen tärkeä ominaisuus. Tätä ei oikeastaan liikaa voi korostaa tätä asiaa ja sen merkitystä. Toinen asia on automaattinen rekisteröinti. Tässä ylipäätään meillä oli osa kuulijoista oli henkilöitä, joille laserkeilaus ei ollut tuttu, niin välttämättä kaikki termit ei ole tuttua. Mitä tämä pistepilven rekisteröinti tarkoittaa? Tuossa se on tiivistetty lyhyesti tuossa tekstissä, mutta sehän tarkoittaa, että me halutaan, kun me keilataan nyt vaikka joku tila, niin halutaan siitä yhtenäinen pistepilvi. Eli jos me keilataan vaikka eri päistä huonetta, me halutaan, että me saadaan yhdistettyä ne 2 keilausasemaa yhtenäiseksi pistepilveksi. Saadaan niin kuin kokonaisuus sitä tehtyä. Ja aikaisemminhan sitä on paljon tehty niin, että on keilattu työmaalla ja sitten joku on toimistolla erillisellä ohjelmalla tehnyt sen rekisteröinnin. Sitten on voitu huomata, että se rekisteröinti ei onnistukaan. Joku keilaus on epäonnistunut työmaalla tai ne keilausasemien välit on ollut liian suuret, että sitä aineistoa ei pystytä yhdistämään. Siellä ei ole yhteisiä pisteitä riittävästi. Aivan. Trimblellähän nyt X7 oli jo tämä ominaisuus, tämä automaattinen rekisteröinti, mikä tarkoittaa sitä, että laite automaattisesti rekisteröi sitä mukaan, kun me keilataan, niin se rekisteröi ne pistepilvet yhteen. Ja se perustuu tällaisten tasojen pintojen tunnistamiseen. Että se tunnistaa niin kuin yhtenäisiä pintoja seinästä, lattiasta, katosta niiden keilausasemien välillä ja sen perusteella yhdistää sitä. Eli tarvitaanko tähyksiä tai jotain seinille latkaisevia lappuja? Ei, tähykset voi jättää kotiin. No niin, tässä rekisteröintiä varten me ei tarvitse tähyksiä. Se on hyvä. Nyt laitetaan video pyörimään. Pistetään video pyörimään. Ja se mikä tässä on se iso hyöty, niin sä näet heti siinä työmaalla keilatessa, että onnistuuko se. Että sä näet heti, että pystytkö se rekisteröimään ne 10 keilausasemaa yhteen. Aivan. Ja jos sä näet, että tämä ei onnistunut, niin sä pystyt tekemään korjaavia toimenpiteitä. Kyllä. Ja tuossa kuvassa nähdään, että siinä oli
koeasemaa, niin kun ne oli viivalla yhdistetty, niin silloin ne oli rekisteröity. Ja tästä voisi ehkä sen verran mainita tästä rekisteröinnistä vielä, että tämmöinen esirekisteröinti, joka tehdään paikan päällä kohteessa, niin tämähän on monellakin laitevalmistajalla kyllä tuotteessa olemassa, mutta tässä X9 ja X7 kohdalla niin mehän ei puhuta mistään esirekisteröinnistä, vaan tämähän on niin kuin tavallaan lopullinen rekisteröinti. Joo, me saadaan täältä ulos niin kuin rekisteröitynä ja se kelpaa sellaisenaan, että sitä ei tarvitse erikseen enää mennä lopullista rekisteröintiä tekemään minkään tietokoneella. Kyllä. Tuossa näkyy kuvassa nyt viivalla on nuo eri koeasemat yhdistetty, että se kertoo, että se on rekisteröity. Kyllä. Ja tätähän voi myös tehdä manuaalisesti, eli sä voit myös tietyissä tilanteissa auttaa ohjelmaa siihen, että se rekisteröinti onnistuu. Mutta joka tapauksessa niin ideahan on se, niin kuin tuossa aikaisemmin tuli mainittua, että lopullinen aineisto saadaan tuossa tabletin ohjelmassa rekisteröityä, värjättyä, georeferoitua. Eli sieltä saadaan ulos se pistepilvi, jos se on se lopputuote, jota ollaan hakemassa. Joo, meillä aika rientää, niin käydäänkö vähän läpi sitten näitä teknisiä yksityiskohtia, mitä eroa tässä X9 nyt on X7? Kyllä, eli X7 on noita samoja ominaisuuksia, mitä tuossa käytiin läpi. Miten tämä X9 eroaa X7? Siinä on parempi kantama, eli aina 150 metriin saakka. X7 kantama on noin 80 metriä. Kulmatarkkuus on parempi, eli 16 kaarisekuntia. Sehän vaikuttaa tietysti sen pistepilven ja laitteen mittaustarkkuuteen. Nopeus 1000 kHz, eli ehkä miljoona pistettä sekunnissa on se tapa, mitä usein käytetään tässä yhteydessä. Kohina. Mitä se tarkoittaa? Joo, eli jos ajatellaan täysin tasaista pintaa, mitä ollaan keilaamassa, vaikka seinäpintaa, niin kohinahan aiheuttaa sen, että se pinta ei olekaan siinä pistepilvessä tasainen, vaan se elää. Ja toi kohina kuvaa sitä, että missä rajoissa se pinta elää poikkeaa siitä täysin tasaisesta pinnasta. Eli 30 metrin matkalla niin alle 1,5 milliä on se kohinataso. Ja tietenkin kun tuohon parempaan kulmatarkkuuteen ja pienempään kohinatasoon ne yhdistetään, niin saadaan parempi pisteen 3D-tarkkuus. Eli se tavallaan pallo, minkä sisällä se yksittäinen piste sijaitsee. No miten tuosta pistepilven laadusta, niin miten se on parantunut tämän X9 kohdalla? Tässä on tällainen hieno sana kuin herkkyys on niin kuin parantunut, mutta me käydään sitä tarkemmin tuossa läpi. Samoin kuin tuota parantunutta kuvalaatua, niin meillä on tuossa kuvia, millä voidaan näyttää sitä. Samoin tuo optimoitu kalibrointirutiini, niin käydään sekin tuossa vielä tarkemmin läpi. Kyllä. Tuossa oikeastaan vähän noita samoja asioita, mitä jo käytiin läpi taulukkomuodossa. Keilauksen nopeus on parantunut, vaikka tuossa ei välttämättä nuo minuuttimäärät kerro koko totuutta, eli me saadaan enemmän pisteitä samassa ajassa, mutta myös se kokonaisaika, mitä keilaukseen käytetään, niin se on lyhentynyt. 3 kameraa, niin kuin tuossa ehkä tuli aikaisemmin mainittua, koaksiaalikameroita, eli ne on tuossa samalla pyörimisakselilla, missä toi itse keilain on. Se on yksi kuvanlaatua parantava ominaisuus. Ja painoa on pikkusen tullut lisää. Siellä on vähän tekniikkaa enemmän. No joo, mitä tästä haluaisit sanoa tästä kuvasta? Eli nyt mennään kauemmas ja samalla tarkemmin. Tuossa nyt näkyy oikealla otettu samasta kohtaa keilattu X9 ja X7 ja nähdään, että
me nähdään paljon kauempaa ja enemmän yksityiskohtia. Ja sitten meillä on tässä se laserosoitin, mikä on tuettu koko kantamalle. Eli tätä laserosoitinta me voidaan nyt käyttää sitten vaikka georeferointia varten, kun halutaan asemoida keilain, jos käytetään täyksiä esimerkiksi. Kyllä, tai laserosoittimella voi myös osoittaa mitattavan pisteen, eli laitteellahan voidaan myös pistemäisiä kohteita tallentaa jatkokäsittelyä varten tai sille jatkokäsittelijälle antaa vähän lisätietoa, että mitä ollaan mitattu. Tässä on se herkkyys nyt sitten. Kyllä, ja sen verran tuosta ylimmistä kuvista, jossa näkyy paljon punaista, eli tuo punainen väri tavallaan kertoo sen, että mistä meillä ei ole mitään paluusignaalia, ja me nähdään noista kuvia, kun verrataan, että esimerkiksi tuossa rakennuksen musta katto, niin siinä ei ole hirveästi X7:lla tullut niitä kaikuja. X9 on pystynyt sieltä tuomaan yksityiskohtia esille, ja tuosta oikeanpuolimmaisen rakennuksen seinästä nähdään, että siellä on enemmän yksityiskohtia. Toki siihen vaikuttaa se parantunut herkkyys ja myös laitteen muut ominaisuudet, niin kuin se parempi mittaustaajuus. Kaiken kaikkiaan niin kantama herkkyys tuottaa parempilaatuista lopputuotetta. Tässä on toinen esimerkki. Taas se punainen väri kertoo sen, että sieltä ei ole tullut niitä paluusignaaleita. Niitä aika vähän näkyy tuota punaista väriä, eli liekö joku ollut panimo tai vastaava. Siellä on tuommoisia kiiltäviä pönttöjä. Näyttää mustilta, mutta kyllä ne todellisuudessa on kiiltävää metallia. Niin ne on kyllä tullut hyvinkin kattavasti mallinnettua X9:llä. Vielä yksi esimerkki. Autoja nyt harvemmin keilataan, ne on ehkä enemmänkin kohinaa siellä pistepilvessä, mutta tämmöinen musta ja kiiltävä pinta, se on niin kuin niitä hankalimpia pintoja laserkeilauksessa. Niin sieltä saadaan kyllä tämä SUVi jenkkityylinen ajoneuvo, niin kyllä mallinnettua varsin tehokkaasti. Sitten on se kuvanlaatu on parantunut. Tuossa näkyy X7 vasemmalla ja X9 oikealla. Eli paljon tarkempi ja selkeämpi kuva. Kyllä, eli niiden kuvien stitsaus, eli niiden eri kojeasennoissa otettujen kuvien yhteensovittaminen on parantunut samaten kuin kahdessa eri kojeasennossa otettujen kuvien yhteensovittaminen. Et siellä ei ole tuommoisia varjoefektejä, mitä tietyissä tilanteissa on X7:lle tullut, ja tuossa alhaalla vasemmalla olevissa kuvissa nähdään se kuvien stitsaus, eli siellä on selkeä tämmöinen saumakohta tuossa X7 vasemmanpuolisessa kuvassa, kun X9:llä se on täysin saumaton tämä kuvien yhteensovittaminen. Et sieltä saadaan laadukkaat panoraamat ulos tästä kameran datasta. Sitten oli se optimoitu kalibrointirutiini. Tämä on nyt uusi juttu sitten, eli X7 oli niin kuin Sakke sanoi, että se kalibrointi tehdään aina automaattisesti ennen kuin keilaus aloitetaan. Niin X9 on tällainen oppiva kalibrointi, tai se niin kuin tekee muutaman kerran sen ensimmäisessä keilauksessa tuo yläpalkki on niin kuin aikaa, ja sitten se oppii ja ymmärtää, että okei, nyt me ollaan tällaisessa lämpötilassa ja tämmöisessä ympäristössä ja tämä ei tästä muutu, niin ei tehdä sitä kalibrointia joka kerta samalla tavalla. Mutta tehdään se sitten tietyn väliajoin tuollainen niin kuin testaus tai varmistus, että ollaan pysytty samassa ympäristössä. Mutta tämähän nyt säästää sitten aikaa ja kaikki sekunnit on aina kotiin päin, kun keilataan pitkiä aikoja. Kyllä, juuri näin. Eli silloin kun ympäristöolosuhteet muuttuu tai muutetaan laitteen
tiettyjä parametreja, niin tehdään tuo täyskalibrointi, mutta muuten sitten tyydytään tämmöiseen pikakalibrointiin. Joo. Mites me tästä nostetaan? Tässä on nyt taulukkoa vähän eri skannausmoodeilla, mitä kestää, ja sitten on vähän spacingia, eli pisteväliä. Tässä tästä nostaisin? No tietysti se, että moodeja on 3 kappaletta, eli siellä on sisätilamoodi, jossa on rajoitettu etäisyys. Etäisyydet on pienempiä, niin saadaan niin kuin nopeita keilauksia tehtyä sitä kautta. Standardimoodi on 500 miljoonaa sekunnissa, 500 000 pistettä sekunnissa, ja high speed on 1 000 000 pistettä sekunnissa. Ja yksi semmoinen asia on tiedoston koko, eli tässä tiedoston koot säilyy hyvinkin maltillisina, eli niiden siirtäminen, käsittely on huomattavan nopeata. Ja tuossa kojeessa, niin kuin oli mainittu, siellä on ihan standardi SD-muistikortti, joka on se varmistus backup-kortti sille pistepilvidatalle, niin ei tarvita mitään erikoismuisteja, vaan tiedoston koot on maltillisia. Mutta tosiaan laitteessa on eri moodeja vähän erilaisiin tarkoituksiin, mutta tosiaan kaikki moodit käyttää sitä korkeaa herkkyyttä. X7 oli sitten erikseen moodi, jossa oli tämä korkean herkkyyden keilaus. Mitäs pakettiin kuuluu? No mehän myydään täytenä pakettina, että pystyy keilaukset tekemään, ei myydä autoa ilman renkaita. Kyllä. Mutta keilaimen lisäksi, niin kuin aluksi mainittiin, on tabletti, millä me ohjataan. Ja Trimblella on 2 ohjelmistoa. On tämä Fielding, mikä on Building Pointin puolella rakentamisen ohjelmisto, ja sitten on Perspective-ohjelmisto tältä Geospatial-puolelta. Ja niissä on nämä samat perusominaisuudet, kuten nämä rekisteröinnit, eli sama algoritmi, logiikka taustalla. Sitten meillä on tietysti kuljetuslaukut ja hiilikuitujalustat pikalukituksella. Ja sitten yksi, minkä voi mainita, niin akku on tämä Trimblen vakioakku, mikä on muissakin Trimblen mittalaitteissa. Kyllä. Sama kuin S-sarjan takymetreissä. Tuossa repusta voisi sen verran mainita, että se on todella näppärä tuo reppu. Täällä taustalla meillä tuo musta reppu näkyy. Siihen menee koko kalusto tabletteineen, akkuineen, päivineen. Myös jalustan saa kiinni tuohon repun kylkeen. Ja matkustavalle henkilölle, joka kulkee vaikka lentokoneella, niin toi on käsimatkatavarana kuljetettava tuo reppu. Sitä ei tarvitse mihinkään ruumaan laittaa. Näppärä kuljetettava, mutta sitten tuo kovamuovinen kuljetuslaukku kuuluu myös mukaan, eli silloin jos laitteen joutuu lähettämään rahtina, niin silloin tietysti on syytä pakata se asianmukaisesti. Tabletti kuuluu siihen pakettiin. Tosin ei tässä nyt pakko myydä Trimblen tablettia, että siinä voi käyttää myös ihan tietokonetta tai muuta ruuhke-tablettia. Mutta sitten on ohjelmistot, ne ei tietysti ole välttämättömiä, mutta silloin jos lähdetään itse jatkojalostamaan sitä tietoa 3D-malleiksi tai vektoroiduksi aineistoksi, niin silloin tarvitaan PC-ohjelmisto, eli tuosta perusjärjestelmästä tabletteineen saa sen georeferoidun värillisen pistepylvän ulos. Joo, sitten nämä keilausohjelmistot, mistä mainittiinkin, niin vähän erilaisella käyttöliittymällä. Samat nämä perusominaisuudet, että täällä Fieldingin puolella on sitten muutama tämmöinen oma juttusa, mitkä on ehkä enemmän tuonne rakentamisen puolelle, että pystytään esimerkiksi pistepilviä vertailemaan tai pystytään keilaamaan niin sanotusti mallin päälle, eli ladataan sinne näytölle vaikka IFC-malli, voidaan keilata siihen päälle. Ja sitten siellä on muutamia analysointityökaluja, kuten lattian tasaisuutta voidaan analysoida suoraan sillä tablettiohjelmistolla. Ja sitten seuraavalla kalvolla on pari kuvaa, niin näkee käyttöliittymä on tässä Fieldingissä. Tämän näköinen aika simppeli käyttöliittymä, ja tämä Fielding on tarkoitettu
Trimble näihin rakentamisen kaikkiin mittalaitteisiin. Käytetään tätä samaa ohjelmistoa. Molemmat ohjelmistot on suomenkielisiä. Tässä nyt on tosin englanninkielisistä nämä kuvaruutukaappaukset perspektiivien osalta, mutta tämä on myös nykyään suomenkielinen ja hyvin visuaalisia ohjelmistoja, eli aika pitkälle pyöritään tässä 3D-ympäristössä ja nähdään koko ajan tavallaan se lopputulos, mitä ollaan tekemässä. Äärimmäisen simppeleitä ohjelmia käyttää, että oppimiskäyrä on kyllä hyvin jyrkkä ja lyhyt näille molemmilla ohjelmistoilla. Vähän tuosta työnkulusta vielä, miten se tapahtuu, eli homma aloitetaan tietysti kojen pystytyksellä, tehdään keilaus, laite tekee nämä tietyt rutiinit, mitä käytiin jo läpi, ja sen jälkeen siirretään kojetta aina uuteen kojeasemaan, varmistetaan, että se rekisteröinti toimii, ja sitä toistetaan niin kauan, kunnes kohde on keilattu. Voidaan keilauksen yhteydessä mitata näitä tunnettuja pisteitä, joita käytetään georeferoinnissa, tai sitten tämmöisiä point of interest, eli pistemäisiä kohteita, joilla halutaan sitten antaa sille tiedon jatkokäsittelijälle vähän vinkkiä siitä, että mistä kohteesta on kysymys, onko siellä mikä putki rakennuksessa tai mikä kohde siinä pistepilvessä näkyy. Ja sitten lopullinen rekisteröinti tehdään siellä Fieldlinkissä, Perspektiivessä, tarvittaisiin pistepilvien värjäys, georeferointi ja sieltä saadaan raporttitulos. Ja jos se työnkulku oikeastaan loppuu siihen, että meitä luovutetaan eteenpäin georeferoitu pistepilvi, niin silloin se homma oikeastaan päättyy siihen, että johonkin muistivälineelle kopioidaan se lopullinen pistepilvi ja annetaan eteenpäin. Mutta sitten jos jatketaan näillä PC-ohjelmistoilla, niin aineisto siirretään Trimble RealWorksiin tai Trimble Business Centeriin vähän siitä sovelluksesta ja käytöstä ja tietysti käyttökohteesta riippuen. Sitten se aineiston eksportointi. Meillä on useampia tiedostomuotoja, mitä voidaan käyttää, ja tietysti TDX on Trimblen oma tällainen chippi, eli pakattu tiedostomuoto, mitä suositellaan, jos käytetään Trimble-laitetta ja Trimble-ohjelmistoja, niin se on nopein ja paras tapa siirtää sitä tietoa. Se tuo ne rekisteröinnit ja kaikki kuvat ja tiedot siinä mukana. Mutta sitten jos me tarvitaan vaikka tällaista yleisstandardi E57, jossain vaaditaan, niin me saadaan se myös ulos tästä. Tai esimerkiksi recap, jos AutoCADin ohjelmistoihin halutaan siirtää. Ja samoin ne panoraamat saadaan sieltä ulos. Joo. Sitten vielä lopuksi ihan lyhyesti, että mikä tämä lopputuote, eli nyt on puhuttu keilaimesta, mutta se on se pistepilvi sitten, mitä tuotetaan, ja näitä käydään läpi niissä tulevissa webinaareissa. Mutta X9 keilaimesta me saadaan Fieldlinkille niin kuin täysin eksportoitu, tai saadaan eksportoitua täysin rekisteröity pistepilvi. Se on niin kuin valmis tuote, jos se on se, mitä on tilattu. Ja tosiaan tuossa on pari kuvan kaappausta, tuommoisesta portaista valokuvaa ja pistepilveä, ja voidaan keilata sen mallin päälle niin sanotusti ja vähän vertailla siihen. Kyllä. Mutta sitten tietysti monessa tilanteessa niin se pistepilvi on vasta meillä lähtöaineisto, josta lähdetään sitten tuottamaan näitä lopputuotteita, ja tietysti sehän on kiinni siitä, että mikä on se käyttösovellus. Mutta ohjelmistojen osalta niin RealWorks on näihin, sanotaanko 3D-mallin käytettävä ohjelmisto. Miten tuossa puhutaan rekisteröinnistä, mutta eikö me just sanottu, että rekisteröintiä ei tarvita? Mistä on kysymys? No niinhän me luvattiin. Mutta siis joskus sulle tulee aineistoa eri paikoista, ja RealWorksissa voit käyttää myös pistepilviä, mitkä on keilattu muilla kuin Trimble-laitteilla. Ja se voi olla, että se on ihan täysin raakadataa,
ja sun pitää se rekisteröidä, niin silloin sä teet sen tuolla RealWorksin puolella. Tai yhdistelet eri aineistoja. Tai sä voit myös tarkistaa rekisteröintejä, miten hyvin se onnistuu tai tarvittaessa purkaa sitä. Kyllä. Sitten jos me mennään tuonne Trimble Business Centerin puolelle, niin siellä voidaan tuottaa esimerkiksi maastomalleja, siellä voidaan vektoroida reunakiveä, tehdä puustokartoitusta, automaattiluokituksella voidaan ilmajohtoja ja pylväitä mallintaa, tilavuuksia laskea jne. Mutta näihin tullaan tosiaan sit paneutumaan niissä myöhemmissä webinaareissa. Yhteenvetona tästä Xysistä, niin taas tuosta nyt kaikki samaan syssyyn näytille, niin joo, yhteenvetona voisi sanoa, että X9 on niin kuin paljon uusia teknisiä ominaisuuksia parannettu näitä X9 verrattuna, mutta X9 edelleen säilyy meillä. Ja ei se, tämä tarkoita, X7 säilyy. Tämä ei tarkoita, että X9 korvaa sen joka paikassa, vaan X7 edelleen hyvä työhevonen moneen paikkaan. Et vähän sen tarpeen mukaan. Et jos ollaan sisätiloissa pääasiassa ja se pienempi kantama riittää, niin X7 menee edelleen loistavasti siellä. Juuri näin. Et sitten tämä antaa enemmän mahdollisuuksia, käyttösovelluksia sellaisiin paikkoihin tämä X9. Kyllä. Hei, otetaan, meillä on täällä toinen kysely vielä käytettävissä, niin otetaan se tähän ihan ennen loppusanoja. Että olette kuullut nyt laserkeilauksesta ja haluatteko tutustua siihen vielä lähemmin ja tarkemmin? Eli eletään loppuvuotta, niin jos siellä on jäänyt vähän käyttämätöntä rahaa, niin tässä on hyvä kohde, mihin investoida. Saa todella pitkäikäisen laitteen ja luotettavan laitteen vuosiksi eteenpäin. Sieltä vastauksia tulee. Palataan asiaan ensi vuoden puolella. Siellä saa hyvin kannatusta, että voitte odottaa meiltä yhteydenottoa kyllä varmasti. Hyvä, suljetaan kysely. Noin. Ja näytetäänpä vastaukset. Siellä on jopa hankinta-ajankohtainen jollakin, eli ottakaa minun yhteyttä välittömästi, niin Tuomas. Joo, äkkiä puhelimen äänet päälle nyt sitten. Joo, mutta mites meillä oli tulossa vielä webinaareja, ja tässä on kysymyksillekin aikaa. Joo. Mites ne jatkovebinaarit? Jatkovebinaarit. Meillä on tosiaan ensi viikolla jatkuu, ja silloin päästään enemmän niin kuin sovelluspuolelle, ja nimenomaan tämän Trimble RealWorks-ohjelmiston kautta. Eli silloin liikutaan enemmän tuolla niin kuin rakentamisen maailmassa, teollisuusympäristöissä, joissa tietysti laserkeilaimia paljon käytetään lähtötietojen keräämiseksi tai lähtötietomallin tuottamiseksi. Eli pistepilvestä kun lähdetään sitten jatkamaan, niin se RealWorks on se ohjelmisto, joka on siihen tarkoitettu. Ja se on kyllä todella pätevä ohjelmisto. Sitä käytetään ihan Trimblen koejympäristön, laiteympäristön ulkopuolella. Eli se on niin hyvä ohjelmisto, että siihen monet turvautuu, vaikka ei olisi Trimblen laserkeilaintakaan. Joo, ja ehkä tähän yhteyteen voisi mainita, että ei tarvitse säikähtää, että nämä ohjelmistot onko ne vaikea käyttöisiä tai muuta, että mehän myös koulutetaan ja annetaan jatkuvaa tukea myynnin lisäksi, että aika laajat koulutukset ohjelmistoihin löytyy myös meiltä. Kyllä, ja sitten reilun parin viikon päästä niin jatketaan TPC-ohjelmiston kanssa ja nimenomaan näillä maanmittaussovelluksilla. Että
pysykää kuulolla ja kysymyksiä saa esittää meille tai tietysti kelle tahansa meidän edustajista. Ja mielellään tullaan esittelemään tuotetta teille paikan päälle ja näyttämään sen ihan käytännössä nämä erinomaiset ominaisuudet. Hei, semmoinen kysymys mulla, että onko laitetta pakko heti ostaa vai olisiko mahdollista niin kuin kokeilla tai vuokrata? No sehän on meillä aina mahdollista, eli me vuokrataan kaikkia meidän laitteita, mitä myös myydään, ja toki tämmöinen koekäyttö on myös mahdollinen, mutta me ollaan kyllä hyvin joustavia siinä suhteessa, että millä tavalla laitetta pääsee omassa ympäristössä testaamaan, että vaan rohkeasti yhteys, niin kyllä me siihen oma tapa löydetään. Katsotaan vielä sen verran, että onko tänne kysymysboksiin tullut kysymyksiä. Kyllä täällä jotakin näyttäisi olevan. Aiheuttaako muistikorttitallennus hidastusta mittaamiseen? Vaatiko erikoiskortin vai normaalin nopean SD-kortin? No, Tuomas kaivoi sieltä kortin esiin. Normaali SD, onko se XC-kortti? Eli ihan tämmöinen sanotaanko normiliikkeistä. Gigantista Ja ihan periaatteessa Prismasta varmaan löytyy myös kortteja, eli ei vain erikoiskorttia. Ja muistikorttitallennus ei hidastuta mittaamista. Itse asiassa se ei ole edes mahdollista ilman sitä korttia, eli se pitää olla se kortti siellä paikalla. Sitten kysymys, saako laitteen asennettua SX10 12 kanssa samaan jalustaan, jos esimerkiksi mittauksessa tarvitaan kahdenlaista laitteistoa? Kyllä saa, toki ei samaan aikaan. Eli semmoista adapteria ei ole, mutta nythän tässä meillä on tämä pikallukitusadapteri tässä pohjassa. Tämähän ei tietysti mene normijalustaan, mutta kun tämän ottaa pois, niin täällä on ihan normi 5-8 kierre, eli menee normijalustaan ja saadaan tietysti ihan tuommoiseen tasausalustaan myös kiinnitettyä. Mutta tietysti toi pikalukitusadapteri on kätevä noin tuommoisessa normaalikäytössä. Mitä on reunaviivan vektorointi? Reunakiven vektorointi eli pistepilvidatasta ohjelmisto tunnistaa muotoja ja pystyy tunnistamaan esimerkiksi reunakiven taitteen. Ja sitä kautta puoliautomaattisesti pystytään reunakiviä vektoroimaan, tuottamaan siitä viivatietoa. Hintaesimerkki X9 plus FieldLink plus RealWorks. Mitäs Tuomas, minkälaisen tarjouspaketin tähän loppuvuoteen saat aikaiseksi? X9 hintaluokka on noin 45-50 tonnia ja X7 on siitä noin 10 tonnia halvempi. RealWorksista on 3 lisenssivaihtoehtoa, että vähän sen laajuuden mukaan on tietysti se, mutta vuosilisenssi on 3,5 tonnia muistaakseni RealWorksissa, missä on ne 3D-mallinnusominaisuudet. Mutta mielellään annetaan tarkempaa tarjousta, kun olette meihin yhteydessä. Kyllä. Sitten vielä Vantaan suunnasta tulee kysymys, että tarvitseeko laitteen käyttö internetyhteyttä? Mitäs vastaat? Ei me tarvita välttämättä. Meillähän on tässä niin kuin wifi, millä me yhdistetään siihen tablettiin, mutta ei meidän tarvitse siellä maastossa tai kohteessa päästä nettiin. Ei tarvi päästä, eli tietenkin aineistothan voidaan siirtää Trimble Connectiin, jos niin halutaan vaikka se valmis pistepilvi, mutta tämä itse laitteen käyttö ja operointi ei vaadi nettiyhteyttä, eikä tieto tallennu minnekään nettiin tai pilveen, eli siinä mielessä niin ei hyödynnetä tämmöisiä
ulkomailla olevia palvelimia esimerkiksi siinä mittauksen yhteydessä. Siinä taisi olla kysymykset ja me voidaan lopettaa. Onko sulla jotain hyviä päätössanoja? Eikö me aika lailla takki tyhjennetty tässä nyt? Ja jäi vielä 5 minuuttia aikaakin. Ei muuta kuin kiitoksia ja toivottavasti mahdollisimman moni tulee sitten noihin ohjelmistovebinaareihin vielä. Joo. Mennään vähän syvällisemmin sitten siihen aineistokäsittelyyn. Käsittely ja sovelluksia. Siellä on ihan hyvä määrä ilmoittautunut jo tähän mennessä, mutta lisää vielä mahtuu. Vinkatkaa kaverille ja tulkaa ensi viikon torstaina niin taas paikan päälle. Niin silloin nähdään. Joo, ja laitetaan puhelimesta äänet päälle nyt. Saa soittaa sitten. No niin. Kiitoksia. Kiitos ja kuulumisiin. Moi. Moi.